Heippa kaikille ja hyvää alkanutta vuotta. Syksyllä pyörittiin aika paljon laulun tällaisen fysiologian ympärillä, joten nyt tämä kevät voitaisiin omistaa sitten tällä pään sisäiselle hommalle. Ja paras tapa aloittaa se on käsitellä nyt vähän niin kuin sellaisia uskomuksia, mitä laulamisen ympärillä pyörii ja mitkä vaikeuttaa jotenkin sitä niin kuin lauluharrastuksen aloittamista ja ylipäätään vaikeuttaa laulamista. Eli pari videollista tulisi nyt tällaisia niin kuin haitallisia uskomuksia ja myyttejä. Ympäristön, jossa toimitaan, niin tavallaan tällaiset toimintamallit ja uskomukset vaikuttaa tosi paljon siihen, miltä se laulaminen tuntuu, miten siihen suhtaudutaan, minkälaiseksi niin kuin asiaksi se muodostuu siinä yhteisössä. Ja tässä olisi minun mielestä täällä niin kuin Suomessa ainakin paljon parantamisen varaa verrattuna joihinkin kulttuureihin, jossa se laulaminen on paljon sellaista vapaampaa. Ja heti sieltä pompsahti se kuuluisa lahjakkuus. Eli laulaminen ei ole pelkkää lahjakkuutta. Toki luontainen lahjakkuus auttaa. Jos on tavallaan paremmat valmiudet, vahvempi musikaalisuus siellä pohjalla, niin se matka ja työmäärä on paljon lyhyempi päästä alkuun siinä touhussa. Mutta se ei tarkoita sitä, etteikö kukaan muu voisi siihen päästä. Töitä joutuu tekemään paljon, ja tässä tapauksessa nallekarkit ei ole tasan jaettu. Ja on toki myös niin tavallaan äärimmäistapauksia, että ei ole tavallaan ehkä mahdollista satsata niin paljon sitä energiaa ja aikaa siihen, mitä se ehkä vaatisi. Mutta suurimmalle osalle laulamaan oppiminen on kuitenkin ihan mahdollista. Tämäkään asia ei ole näin mustavalkoinen. Eli sieltä löytyy niitä välivaiheita. On heikompia laulajia, on parempia laulajia. Heikommat laulajat kun harjoittelee, niin ne voi tulla paremmiksi laulajiksi. Ja paremmat laulajat edelleen huomaa myös niissä omassa äänessään puutteita, joita ehkä pyrkivät aktiivisesti parantamaan. Ne huonot puolet, tavallaan puutteet, mitä sieltä löytyy, niin ne vaan on ehkä sitten korkealla tasolla niin pieniä juttuja, että sellainen tavallinen tallaaja ei enää huomaa yhtään, se ei kiinnitä niihin mitään huomiota. Mutta joka tapauksessa se ajatus siellä pään sisällä on, että aina on varaa tulla vielä vähän paremmaksi. Tähän on törmännyt kanssa usein, eli ihmiset, jotka ei välttämättä laulamisesta hirveästi tiedä mitään, niin ajattelee, että se sävelpuhtaus on se ainut, mitä esimerkiksi laulutunnilla treenataan, ja että se on se ainut osa laulamista. Et laulaminen on sitä, että puhutaan säveleen. Mutta ei, se ei ole näin yksinkertaista, niin kuin mikään maailmassa ei ole yksinkertaista. Niin sävelpuhtaus on toki tärkeetä. Ei sitä mihinkään pääse, että jos joku laulaa ihan pitkin seiniä, niin se ei kuulosta hyvältä. Mutta sitten kun lähdetään viemään sinne pidemmälle, ajatellaan sitä niin kuin soundia ja heittäytymistä ja fiilistä, niin vaikka se olisi täydellisesti laulettu, niin se ei kosketa kuulijaa, jos ei siellä ole tavallaan se kaikki muu pohjalla. Ja joskus, jos siellä on oikein niin kuin hyvä soundi, hyvä fiilis, niin sen ei tarvitse osua edes ihan täysin nuottiin, niin se kuulostaa silti riipaisevalta ja se voi joskus olla jopa tehokkaampi keino, jos se menee vähän ohi. Joku niin kuin blues-homma, niin voisi sanoa, että perustuu just tähän. Siellä on se pieni inhimillinen särmä, niin se tekee sen, että se kuulostaa vaikuttavalta. Kun ei olla robotteja, ei pyritä täydellisyyteen, vaan pyritään koskettavuuteen. Varsinkin nuorille miehille ja pojille, niin laulaminen voi olla tosi jotenkin iso juttu, jos ei ole sitä sellaista muusikkoympäristöä ja muusikkotaustaa. Äänenmurros ja ylipäätään se äänen fysiologia ja sitten se niinku nuoria poikia ympäröivä, ehkä toksinen, maskuliininen kulttuuri, niin nostaa sen laulamisen kynnyksen tosi isoksi. Se tuntuu nololta, tuntuu vaikealta ja siinä niinku menettää kasvonsa ja altistuu muiden piruilulle, jos se ei ihan niinku onnistu. Ja tämä sitten helposti johtaa siihen, että ei lauleta ollenkaan. Ottaa tavallaan osaksi identiteettiään sen, että minä en laula. Minä en osaa laulaa, piste. Ja se tietenkin sitten, jos joskus ehkä kiinnostuisikin tästä asiasta, niin se kynnys on tosi iso, koska se on jo siellä pään sisällä se ajatus, että ei osaa laulaa, eikä saa laulaa.
Tämän myytin yleisyydestä en ole ihan varma, että miten laajalti se esiintyy, mutta olen itse törmännyt tavallaan tähän ajatukseen, että naisille olisi jotenkin yleisempää laulaminen kuin miehille. Jos tämä pitää paikkansa, niin myös tuntuu, että se liittyy tuohon edelliseen aiheeseen. Eli just tavallaan tähän, että se niin helposti, varsinkin nuorilla miehillä, niin menee siihen, että en laula. Toisaalta just se ympäristö vaikuttaa, mutta toisaalta myös ihan fysiologia. Eli naistyyppisellä äänellä niin on ehkä luontevampaa laulella silleen hiljaa ja varovasti, vähän niin kuin korkealta käyttäen sitä päärekisteriä. Miesäänellä, kun käytetään sitä tavallaan rintarekisteriä sellaisena pääasiallisena työkaluna, niin se vaatii paljon enemmän energiaa. Tuntuu, että täytyy laulaa tosi kovaa. Ja ainakin minulle tämä oli tosi vahvana, kun aloittelin omaa laulajauraani, että olisi ollut mukavaa lauleskella silleen hiljaa. Mutta tuntuu, että siitä ei tule silleen yhtään mitään. Et ainut tapa on laulaa joko niinku tosi kovaa tai sitten ei ollenkaan. Ja sitten kun ei ole varma siitä tekemisestä, niin jotenkin pelkää sitä omaa ääntään. Niin tämä voi aiheuttaa tavallaan sen harhan, että sitten naiset olisivat jotenkin miehiä parempia laulajia keskimäärin. Nyt on puhuttu paljon kehorauhasta. Tavallaan, että jokainen saisi olla omassa kehossaan sellainen kuin on, ilman että tarvitsisi altistua ympäristön sellaiselle niin kuin aiheuttamalle kritiikille. Niin mun mielestä äänirauha olisi toinen tosi hyvä juttu. Olisi mukavaa, jos jokainen saisi kuulostaa siltä, mitä haluaa laulaa, olla laulamatta, mutta että se tulisi niin kuin omasta valinnasta eikä ympäristön paineesta. Jatketaan vielä ensi viikolla. Tulee muutama lisää näitä samanlaisia uskomuksia ja myyttejä ja pyritään vähän niin kuin purkamaan niitä. Nähdään siis silloin. Moro!